No niin. Terve vaan. Tässä sitten taas ollaan. Pirven puistossa. Joo. Tuossa olisi nyt tarkoitus lähteä katsoa vähän sitä Almanin naapuria. Elikkä Korkinmäkeä. Elikkä mä menin ihan samaan reittiin, kun menin Nirvaan ja Veisuun. Mutta siitä mä vaan sitten siitä tieltä vaan jatkan eteenpäin. Menin siitä Almanin läpi ja siitä menin Korkinmäkeä. Se on pieni siinä Turtolan vieressä taas siinä, niin pieni semmonen asuinalue. Siinä nyt ei paljon mitään oo, mutta käynyt kumminkin katsomassa, että minkälaista meininkiä siellä on. Joo. Näkyillä.
Täällä sitä on. No ei se Tonsa kummankin se korkeimmankin ollut. Oli paha kummankin. No olisi vähän zoomia, no. No niin. Tässä sitä on vaan sitten sillan alla. Meidän joukki tuossa pauhaa, niin kohtaisi kosken äärellä. Joo. Tämä meni vähän... Jotenkin vähän semmonen turha kierros, mutta... No. Menihän nyt tääkin. Menihän tääkin nyt semmosen jonkinlaisen... No. Tämmöstä. Eiköhän jatketa.